Mä oon tehnyt viime aikoina niin hyviä kirppislöytöjä. Esimerkiksi tän paidan mä löysin mun isoäidin vaatekaapista. Tämä hame sekä nää Leviksen shortsit löytyi Vintedistä. Tän Marimekon laukun mä löysin yhdestä kirppistapahtumasta. Hame nyhvästy isoäidin vaatekaapista. Ja tää ihana rosettipaita on Tisestä. Ja niin on myös tää ihana Samso ja Samsojen korsettitoppi. Tän nahkatakin mä löysin Berliinin kirpputorilta. Ja tää silkkihuivi löytyy yhdeltä turkulaiselta kirpparilta. Kommentoi, jos sä haluat part kakkosen.